Aihe, teema on tänään mikä? Voi. Mikä teema? Mikä aihe? Yeah. Aihe is tänään henkilötietos. Kyllä, kyllä. Joo, siitä me puhutaan. Henkilötiedot. Voitko sä selittää tämän sanan? Selittää, to explain. Mitä se tarkoittaa? Henkilötiedot. Pui. Henkilötiedot se tarkoittaa esimerkiksi sukunimi, etunimi, osoite, puhelin ja kunta. Okei, kyllä. Kyllä, tosi hyvä vastaus. Eli tässä sanassa, tämä on sana kaksi, ja tässä sanassa on kaksi sanaa. Henkilö ja tiedot. Henkilö, kuka on henkilö? Kuka on henkilö? Ihminen. Kuka? Ihminen, kyllä. Sinä olet ihminen. Joo, henkilö ja mä on henkilö ja Pui on henkilö ja Natalia on henkilö, kyllä. Ja tiedot, tieto. Yeah. Mä en ymmärrä. Selitä. Tiedot, tieto. Informaatio. Info, kyllä. Informaatio. Natalia, yeah. Sulla on mikki auki. Kaikki nyt kuuntelee, mitä sä puhut siellä. Joo. Tieto, info, informaatio, kyllä. Info sinusta. Esimerkiksi sinusta, Evgeni. Joo. Sinun tiedot, eli sinun informaatio. Informaatio sinusta. Hitsan, tervetuloa. Okei. No niin. Etunimi, sukunimi. Etunimi, sukunimi. Evgeni, haluatko sä puhua? Mikä sun etunimi on, mikä sun sukunimi on ja miten se kirjoitetaan? En tiedä etunimiä. Vitsi, mutta kun itse sanoit sen, niin oikeasti tiedät jo. Evgeni. Kyllä. Sun etunimi. Joo. Niin. Kyllä. Mun etunimi on. Miten se kirjoitetaan? Sano. Je. Aha. Suomeksi, Je. Yeah, ja sitten E, onko tämä? V. V. G. G. I. E. An. An. I. I. Niin. Yksi, I. No. Vai kaksi, Itä. Yksi. Yksi vain, okei. Okay. No niin. Voi lisätä jos ehkä toinen i, mutta en sitä nähnyt kaskan. Okei. Okay. Näin kirjoitetaan tavallisesti. Joo. Nyt sano uudestaan, eli kato, kuuntele. J, E, V, G, E, N, I. Sano. I. J. J. Okei. Vähän vaikea. No, en tottunut kirjaimella. Okei, okei. Jii. Jii. Jii, no. Jii, jee. V. E, ve, V, G, je, an, E, an, I. Hyvä. Okei, kyllä. Eli Suomessa, jos sinä olet Suomessa, sinä puhut jii. J, E, V, G, E, N,
I. Okei, hyvä. Eli koska suomalainen, kun sinä puhut, suomalainen ei ymmärrä. Se on vaikea etunimi. Joo. Ja suomalainen kysyy, anteeksi, miten se kirjoitetaan? Voi aina kirjoittaa. Ei. Esimerkiksi puhelimella. Sä soitat niin. ja mitä? Miten sinä kirjoitat? Ei. Niin. Sinä puhut, että J-E-V. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Kiitos, Evgeni. Eli sinun sukunimi Pui. Yeah. Miten sun sukunimi kirjoitetaan? Mun etunimi on... Eikun etunimi, sori. Well, yeah. Etunimi on Am. Ei, sukunimi Pui. Ja etunimi. Oh, jaa, okei. Okay. Am. O. Tosi lyhyt. Tosi lyhyt, kyllä. Yeah. Joo, mun etunimi on Mo. Am. O, se kirjoitetaan. Oh. Joo. Kyllä, yeah. Kyllä. Entä sun sukunimi? Minun sukunimi on Pui. Miten se kirjoitetaan? B-U-I. Joo. Tosi lyhyt. Kyllä, tosi lyhyt. B-U-I. Kyllä. Joo, kyllä. Okei, okay, hyvä. Eli etunimi, sukunimi. Sinun henkilö, mitä? Henkilö. Mitä henkilö? Henkilö. Tiedot, kyllä, Natalia, joo. Ja sitten vielä yksi tärkeä juttu. Se on henkilötunnus Suomessa. Sinun numero. Sun numero. Henkilötunnus. Henkilötunnus. Sinun numero. Onko sulla Venäjällä tai Ukrainassa missä? Onko numero? Evgeni, onko numero, sinulla? No, passinumero ehkä. Henkilötunnus. No, passi meillä on henkilötunnuksena. Okei, okay, mutta tämä ei ole henkilötunnus. Ei. Ei. Se passin numero ei ole henkilötunnus. Ei. Eli Venäjällä tai Ukrainassa ei ole. Joo, ei ole. Henkilötunnusta. No niin, entä Suomessa, Natalia? Onko henkilötunnus? On. Joo, nyt mä kirjoitan henkilötunnuksen esimerkiksi 05-01-99-123A. No niin, Natalia. Mitäs tämä numero 050199? Tämä on syntymäaika. Joo. Milloin minä olen syntynyt? 5. tammikuuta vuonna 1900. 99. 99. Kyllä. Eli minun syntymäaika, kyllä. Tai minun syntymäpäivä, milloin mä olen syntynyt. Sitten viiva. Ja mikä tämä on? Mikä tämä on? Tämä on numero... 123A. Numero. Loppuosa. Loppuosa. Joo, tämän henkilötunnuksen loppuosa. Joo. Onko sulla, Natalia, henkilötunnus? On. On. Älä sano sitä. Joo. Joo, ei tarvitse sanaa, kyllä. Evgeni, onko sulla henkilötunnus siellä? Ei tietysti. Mistä mä teisin sen? Joo. Elikkä kato, sinun syntymäpäivä Suomessa... Eli sinun henkilötunnus, numero, syntymäpäivä ja tämä loppuosa.
Joo, loppuosa voi olla 555 B tai joku muu, kyllä. 666 esimerkiksi. 666, joo. Ui, onko sulla henkilötunnus? Kyllä. Kyllä. Yeah. Asutko Suomessa? Yeah. No niin, kyllä, kyllä. Eli sinun etunimi, sinun sukunimi, sinun henkilötunnus, jos sinä asut Suomessa. Joo, henkilötiedot, sinun syntymäaika, ja tässä kuvassa on Pui vauvana. Joo, tässä on Pui pienenä vauvana. Syntymäaika, selitä Pui, selitä sana. Kiitos. Syntymäaika, se tarkoittaa syntymäpäivä. Kyllä. Joo, milloin? Milloin mä olen syntynyt? Joo, milloin sä olet syntynyt? Kerropa. Milloin sä olet syntynyt? Se on 11. Sori, voisitko toistaa? 15. 15. 11. 11. Tämä, 9. Ei. 11. Miksi mä? Joo. Sano numero 15 tai 19. 11. Tämä. Yeah. No niin. Joo, 11. Okei, okay, anteeksi. No niin. Mulla on kuulo huono. Minun korva ei toimi. Okei. Okay. Elokuuta. Joo. Elokuuta. Hyvä. Joo. Vuonna. Ja vuonna 1985. No niin. Kuinka vanha sä olet nyt? Minä olen 35 vuotta vanha. No niin, sä oot 35 nyt. Yeah. Joo, mä oon 35. Mä oon 35 nyt. Joo, 35, 35. Okei. Okay. 36. Ah, okei. Okay. Yeah. Sulla on huono muisti. Yeah. Memory. Yeah. Joo, vähän huono muisti. 36, okei. Okay. Hyvä. Mä täytän huhtikuussa, ensi kuussa, 40. Pui, minä. Ihan kohta huhtikuussa. Mä kirjoitan. Mä täytän 40 vuotta ensi kuussa, huhtikuussa. Joo. Minun syntymäpäivä on 6. huhtikuuta. Tämä. No niin. Vanha, no ei vanha, mutta keski-ikäinen. Keski-ikäinen. Ja sinä olet keski-ikäinen. Joo. Mä en ole nuori, enkä ole vanha. Keski-ikäinen. Ymmärrätkö, Pui? Keski-ikäinen. Ymmärrän. Joo. Minäkin. Kyllä. Kyllä. Joo. 15 vuotta. Nuori. Minä. Nuori. 75 vuotta. Vanha. Ja 36. Keski. Mitä? Mitä keski? Keski-ikäinen. Ikäinen, kyllä. Onko Natalia keski-ikäinen vai nuori? On, minun on 39 vuotta. Okei, okay, joo. Joo. Täytätkö sä tänä vuonna 40 vai? Ei, tänä vuonna. Ensi vuonna. Tammikuussa täytin. Okei. Okay. Vain täytin. No niin, 39. No niin, joo. Kyllä. Yhden vuoden nuorempi minua. Kyllä.
Joo, me ollaan melkein samanikäisiä sinun joo, kanssa, Natalia. Kyllä. No niin, eli syntymäaika. Kaikki ymmärtää sinun syntymäpäivä, milloin sä olet syntynyt. Hyvä, mennään eteenpäin. Hitsam, oletko täällä? Ei. Hei. Moi. Ei, moi. Moi moi. Lue sana. Tämä. Lue, Hitsam. Syntymäpaikka. No niin, syntymäpaikka. Mitä se tarkoittaa? What does it mean? Syntymäpaikka. Kaupunki? Kyllä. Missä sä olet syntynyt, Hitsa? Missä sä olet syntynyt? Minä syntynyt Rabatassa. Okei. Missä maassa? Missä maassa? Marokko. Okei. Marokossa. Joo. Mä olen syntynyt. Miten se kirjoitetaan kaupunki? Sana. R. A. A. B. B. A. A. Ja T. Rabat. Joo. Rabat. Onko se sitten Rabatissa? Joo. Joo. Mä olen syntynyt Rabatissa, joka on Marokossa kaupunki. Okei. Okay. Pääkaupunki. Pääkaupunki. No niin. Sinne on vähän tyhmä, ei tiedä yhtä mitään. No niin. Okei. Okay. Rabatissa. Entä sun syntymäaika? Hitsa. Minun syntymäaika on 19. Okei. Okay. Tammikuuta. Onko tämä 19? Joo. Joo. Tammikuuta. Kyllä. 79. Tämä. Joo. Joo. Minkä ikäinen sä olet? Kuinka vanha sä olet? Keski-ikäinen? Joo. Olen keski-ikäinen, kyllä. Kyllä. Joo. Kuinka vanha olet nyt? Minä olen 42. No niin, mä oon 42 vuotta vanha. Kyllä. Okei, hyvä. Ja syntymäpaikka Rabat. Joo. Esimerkiksi paperi, lomake ja sinä kirjoitat omat henkilötiedot. Joo. Sinun syntymäaika, okei, tämä. Ja sitten syntymäpaikka, Rabat. Joo. Sun etunimi. Mikä sun etunimi on? Ootko Hitsam? Minun etunimi on Hisham. Hisham, okei. Okay. Joo, anteeksi. Hisham. Ja sun sukunimi, mikä olisi? Minun sukunimi on Afilali. Afilali. Miten se kirjoitetaan? A-F-I-L-A-L-I. Jep. Aivan oikein. Kiitos. Tosi hyvä. Okei. Okay. Eli syntymäpaikka, kaupunki, missä sä olet syntynyt? Joo. Okei. Okay. Katsotaan vielä, mitä muuta mulla on täällä. Elikkä kansalaisuus. Kansalaisuus. Katso kuva nyt. Pui. Yeah. Tässä kuvassa. Kato, passi. Onko? Yeah. Joo. Mikä kansalaisuus, jos tämä passi? Tämä. Tämä on. Mikä kansalaisuus? Norway. Suomeksi sana. Ei. Ei suomeksi. En sano suomeksi. Apua, Natalia.
apua. Norjalainen. Kiitos, Evgeni. Norjalainen. Joo. Minkä maalainen? Norjalainen. Jep. Entä tämä? Tämä passe. Mikä kansalaisuus? Suomalainen. No niin, suomalainen, kyllä. Onko sulla, Natalia, kaksi kansalaisuutta? Ei vielä. Haluatko? Joo. Haluan, mutta minä tarvitsen tehdä yksi testi. Joo, haluan Suomen. Mitä sä haluat? Ensin vuonna tammikuussa. Joo, puhu. Mitä haluat? Haluan Suomen. Haluan saada Suomen kansalaisuus. Joo, kansalaisuuden. Haluan saada Suomen kansalaisuuden, kyllä. Milloin sä menet ykitestin? Haluan mennä ensin vuonna tammikuussa. Okei, joo. Tammikuussa, kyllä. Elikkä ensi tammikuussa. Ensin tammikuussa. Joo, ensi tammikuussa, kyllä. Ja nyt sulla, oliko sulla nyt yksi kansalaisuus? Joo, on. Joo. Vain venäläinen. Okei, eli sun kansalaisuus, joo. Ja sä kirjoitat venäläinen, Venäjä. Kyllä. Joo. Tai Venäjä, joo, voit kirjoittaa, kyllä. Tai sitten venäläinen pienellä kirjaimella. Pieni, tämä V, venäläinen. Tai Venäjä. Tai Venäjä, isolla. Joo, isolla. Venäjä, kyllä. Evgeni, onko sulla kaksi kansalaisuutta? Ei. Ei, okei. Okay. Haluatko Suomen kansalaisuuden? Ehkä, mutta en varmasti saan. Okei. Kun asun vain tavalla, en edes saa Suomessa velakan. Joo, kyllä. No ehkä sä menet naimisiin suomalaisen naisen kanssa. Joo, ehkä, jos et ole naimisissa vielä. Kyllä. Hitsam. Mikä on sun kansalaisuus? Minun kansalaisuus on marokkolainen. Marokkolainen, joo. Marokkolainen mä olen. Ja, tai sitten sä kirjoitat Marokko. Joo. Joo. Maa, Marokko, isolla M, isolla kirjaimella. Kyllä. Tai sitten marokkolainen. Jep. Hyvä. Entä Pui, sun kansalaisuus? Minun kansalaisuus on vietnamilainen. Yeah. No niin, sä oot Vietnamista kotoisin. Yeah. Joo, onko sulla yksi kansalaisuus vai? Yeah, minä olen. Yksi vai? Joo. Kyllä. Haluatko saada Suomen kansalaisuuden? Ehkä. Ehkä. Yeah. Joo. Kyllä. No niin. Vietnamilainen, joo. Tai sitten Vietnam, sä kirjoitat isolla, iso, mä voin kirjoittaa. Vietnam, onko tämä sinun maa, kotimaa, vanha? Vietnam, joo, kyllä. Eli jos on paperi, lomake, paperi, ja tämä sana kansalaisuus, sun kansalaisuus, sä kirjoitat vietnamilainen tai tämä. Tämä tai tämä. Okei? Okay? Joo. Okei. Okay. No niin, hyvä juttu. Onko Nara täällä? Onko kyllä. Joo, tervetuloa. Moi. Onko sulla yksi kansalaisuus, Nara? Ei, minun yhden. Yksi. Joo. Kansalaisuus venäläinen. Venäläinen, kyllä. Kyllä, okei. Okay. Entä sun äidinkieli? Äidinkieli. Mun äidinkieli armenia. Armenia, joo. Mm-hmm. Tämä vai tämä? Kumpi? Ensimmäinen vai toinen? Kumpi on oikein äidinkieli?
Kumpi on oikein? Toinen on oikein. Toinen. Kyllä, kyllä, joo. Kyllä, kyllä. Jos äidin kieli sitten pienellä, joo, oho, tämä, armenia, joo, mun äidin kieli on armenia. Hyvä. Äidin kieli, pui, sun äidin kieli? Vietnamia. Yeah. Joo. Minun, oliko minun se Vietnam siis? Vietnamin kieli. Vietnamia. Joo. Miksi puhut vietnamia? Vietnamia. Joo. Miksi puhut vietnamia? Miksi? Koska. Vietnamia. Miksi sä sanot, että vietnamia? Vietnam ja plus Vietnam plus i. Ja se on plus. Vietnam, koska mitä sä puhut? Mä puhun vietnamia, okei. Okay. Mutta ja. Mikä kieli? Vietnam, niinkö? Joo, Vietnam. Mikä kieli? Kato, mikä kieli? What language? Mikä kieli? Vietnam. Yeah. Joo. Mitä kieltä? Nyt toinen kysymys. Mitä kieltä? Mitä kieltä sä puhut? Vietnamia. Yeah. Joo, okay. Nyt vietnamia. Yeah. Yeah. Okei. Okay. Selvä, kiitos. Kiitos sulle. Joo, Evgeni, sun äidin kieli. Albania. Albania. Okei. Okay. No vitsi, Venäjä. No. Venäjä, kyllä. No, niin. Joo. Entäs, hei, entä Marokossa? Oliko ranska vai hisam? Mikä oli? Minun äidin kieli on ranska. Ranska, no niin, muistan oikein, kyllä. Mulla on yksi tosi hyvä kaveri, joka on Marokosta kotoisin. Hisam. Joo, eli ranska, joo. Mun äidin kieli on ranska. Mitä kaikkea kieleä sä puhut, Hisam? En tiedä. En ymmärrä. Mitä kieleä sä puhut? Ranskaa? Ranskaa joo. Plus A. Kyllä, kato. Mikä äidinkieli? Mikä? Ranska. Joo. Kato, tämä. Mikä? Ranska. Okei. Okay. Mutta nyt mä kysyn, mitä? Mitä kieltä? Mitä kieleä sä puhut? Mitä? Puhu. Mä puhun okay. Ranskaa. Hyvä. Kyllä. Vielä? Vain yksi. Hissa. Joo, Espanja. Espanja, kyllä. Joo, vähän. Ja vähän arabia. Entä suomea? Hissa. Suomi? Joo. Suomen kieli. Joo, Suomi. No niin. Joo, totta kai. Vähän joo. Arabia. Joo, ja suomia. Ja jonkin verran. Vähän. Tai ei, jonkin verran. Ei vähän, ei paljon. Jonkin joo. Verran, okei. Okay. Okay. Jonkin verran suomea, kyllä. No niin. Kato. Mitä kieltä? Ranskaa, espanjaa, okei. Okay. Mutta mikä sun äidin kieli on? Mikä? Ranska, okei? Okay? Joo. Joo, ei kaksi aa, ei kaksi aata. Mikä? Ranska. Joo. No niin, hyvä, kiitos. Kiitos. Tosi hyvä. Ja nyt sitten tämä. Tämä. Mikä tämä on? Katopa tämä. Mikä tämä on?
Se on osoite. Osoite, joo. Okei. Jos mä sanon teille, että lähiosoite. Mikä on lähiosoite? Lähiosoite. Sinun tarkka osoite. No, esimerkiksi tämä teksti. Missä on lähiosoite? Lähiosoite. Katso tekstiä, katso teksti, tämä hetki pieni. Tämä. Missä on lähiosoite? Missä? Vieraskuja 4B. Jep, kiitoksia. Mikä sun nimi on? Aikut. Aikut, okei. Okay. Mistä sä oot kotoisin? Olen kotoisin Turkista. Turkista, no niin. Joo, eli sun kansalaisuus, mikä? Turkki. Joo, tai turkkilainen. Joo, joo. Turkki, turkkilainen. Lähiosoite on tämä. Kiitos paljon sulle. Joo, lähiosoite, vieraskuja. Mikä tämä on? Vieraskuja. Vieraskuja. Katu. Kadun nimi, katu, kyllä. Joo. Ja sitten rapu, B ja talon numero, tai onko se? Joo. Hetki pieni, mulla on. Joo. Sitten postitoimipaikka. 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 Missä? 6700. Ei. Paikka. Postitoimipaikka. Kaupunki. Kaupunki, kyllä. Esimerkiksi vaikka Tampere tai Oulu. Postitoimipaikka. Eli mikä kaupunki? Pui, mikä on sun postitoimipaikka? Se on Lahti. Lahti, onko? No niin, postitoimipaikka. Lahti. Natalia, mikä on sun? Myös Lahti. Myös Lahti. No niin, kaikki tänään Lahdesta. Okei. Okay. Evgeni, mikä on sun postitoimipaikka? Novgorod. Okei, okay. Novgorod. Se on Venäjällä. Kyllä. Nara, mikä on sun postitoimipaikka? Moskova. Moskova, kyllä. Ja Hisam, sun postitoimipaikka? Rabat. Ootko sä siellä nyt, Marokossa? Joo. Ai jaa. Miksi sä et ole Suomessa? Miksi sinä et ole Suomessa? Vai asutko siellä Marokossa? Joo. Ahaa, okei. Okay. Miksi sinä opiskelet suomen kieltä? Minä opiskelen. Joo. Miksi? Missä? Miksi? Why? Miksi opiskelet? Miksi suomen kieli? Minulla on tyttöystävä. Opiskelen internetiä yliopistossa. Joo. Satakunta. Okei. Opiskeletko sä englannin kielellä? Englanniksi. Joo. Joo. Okei. Okay. Verkossa, internetissä opiskelet. No niin, kyllä. Joo, ja asut Rabatissa. Jep. Ja sitten vielä, kiitos. Sitten vielä posti. Mikä sana? 6700. Mikä tämä on? Tämä. Postinumero? Kyllä. Joo, postinumero. Kiitos. Postinumero. Mikä oli siis sun postinumero, Hisam? 1201.
Joo, 12001, tämä. Joo. Onko oikein? On. Hyvä. Okei. No niin, eli lähiosoite, paperi, lomake. Esimerkiksi sinä kirjoitat ja paperissa on tämä sana lähiosoite. Okei. Ei kaikki. Ei nämä kaikki. Ei. Lähiosoite, katu, kadun nimi, talon numero, sinun asunnon numero, okei, tämä on lähiosoite. Ja sitten postitoimipaikka, tämä sana, ja sinä kirjoitat, missä kaupunkissa sä asut, tai onko se joku kylä, tai mikä paikka, joo, ja postinumero. Hyvä. Ymmärrättekö kaikki? Pui? Onko ok? Ymmärrän, kiitos. No niin, hyvä juttu. Hyvä juttu. Kiitos. Sitten sun henkilötiedot tai sitten yhteystiedot. Mä kirjoitan sanan yhteystiedot vielä. Yhteystiedot. Mitä se tarkoittaa? Evgeni, yhteystiedot. Private information. Evgeni, suomeksi. Mä ymmärrän, mutta okay. Selitä en osaa. Okei, okay, en osaa selittää. Kuka osaa? Natalia, yhteystiedot. Esimerkiksi numero, osoite. Kyllä. Mitä? Puhelinnumero, osoite, vielä? Vielä yksi tärkeä no, niin. Juttu. Ai niin, on kaupan. Sähkö? Sähköposti. E-mail, kyllä, sähköposti, osoite. Sähköposti. Joo. Miksi yhteys, Natalia tai Nara, joku, osaatko selittää? Miksi yhteys? Yhteys. Koska joku voi soittaa minulle. Kyllä. Tai lähettää tekstiviesti. Joo, joku voi ottaa sinun yhteyttä. Joo. Joo. Eli mä otan yhteyttä. Sorry. Mä otan yhteyttä esimerkiksi Naraan. Keneen Naraan? Nara, nimi, tämä. Mutta minä otan yhteyttä Naraan. Ahaa. Mitä mä teen, Evgeni? Mitä mä teen, jos mä otan yhteyttä? Voita tai kirjoita. No niin, kyllä, kyllä. Ymmärrät tosi hyvin. Joo. Eli mä soitan. Mitä mä kirjoitan? Mitä mä kirjoitan? Missä mä kirjoitan? Tai kirjoitan teksti viestin. SMS teksti viesti. Tai sähköpostissa kirjoitan. Kyllä, kirjoitan sähköpostin. Joo. Tai teksti viestin mä kirjoitan. Viestin, jos tämä on vaikea, okei, viestin. Joo, kirjoitan viestin Naralle. Otan yhteyttä Naran. Joo. Evgeni, kenen nyt sä haluaisit ottaa yhteyttä? Nyt. Nyt? Joo. Kenen nyt, kanssa haluat puhua? Ja, joo. Nyt me pidän yhteyttä. No, kato. Jos sä voisit soittaa juuri nyt, no. Heti, joo, nyt, kelle sä soitat? Keneen sä otat yhteyttä? En tiedä. Okei. Okay. Kenellekään haluaisin soittaa. En pitää puhua puhelimella. Okei, okay. Okay. Joo, no ehkä sä kirjoitat viestin, tekstailet. Kenen kanssa haluat tekstailla tänään? Kenen kanssa haluat kirjoittaa?
soittaa tänään? Kuka on tärkeä sinulle? Ihminen, ehkä äiti, ehkä sun siska. Ei? Evgeni? Kirjoita. Joo. En halua kirjoittaa kenellekään. Okei, okay, en halua kirjoittaa kenellekään. Okei. Joo, en aio kirjoittaa kellekään. Joo, tai kenellekään, kyllä. Hisam, kenen sä otat yhteyttä tänään? Ehkä sun ystävään tai työkaveriin tai sun... puhelinnumero? Ei. Kato, haluatko tänään soittaa esimerkiksi sinun sun siskolle tai sun isälle, sun ystävälle? Haluatko soittaa tänään? Ei. Soittaa kännykkä, tämä puhelin. Joo. Joo. Soitatko tänään esimerkiksi sinun äidille, äiti? Joo. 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 No niin. Puhu. Sano, että mä soitan tänään. Puhu. Mä soitan minun äiti? Joo. Äidille. Äidille. Kyllä. Soitan tänään mun äidille. Joo, kyllä. Otan yhteyttä, Hisam. Otan yhteyttä äitiin. Ymmärrätkö tämän? Tämä? No. Ei ymmärrä. Okei, kato. Mä otan yhteyttä. Joo, esimerkiksi... Mun sisko on sisko. Joo, eli mä soitan. Tämä, otan yhteyttä. Se tarkoittaa sitä, että mä soitan tai kirjoitan viestin. Okei? Okay? Ei? Joo. No niin. Eli tämä, onko se tosi vaikea tämä? On. Eli kun sinä puhut, mä otan yhteyttä. Joo. Sä tarkoitat sitä, että sä soitat tai kirjoitat viestin. Okei? Okay? Okei. Okay. No niin. Esimerkiksi, kato. Sinä puhut. Mä otan yhteyttä Xeniaan. Mun nimi on Xenia. Mä otan... Ärsyttää tämä punainen väri. Ootapa sininen. Oispa. Jippa. Joo. Mä... Nyt... Mikään ei toimi. Mä otan yhteyttä keneen Xeniaan. Elikkä tämä on mun nimi. Minun nimi. Joo. Eli mitä sä teet, jos sinä puhut, otan yhteyttä Xeniaan. Mitä sä teet? Mä soitan Xeniaalle. Kyllä. Soitan. Joo. Mä otan yhteyttä, eli mä soitan Xeniaalle tai kirjoitan viestin Xeniaalle. Hisam. Natalia, kiitos. Hisam, onko okei tämä? Otan yhteyttä. No niin. Keneen sä otat yhteyttä tänään? Hisam, kenelle sä soitat tänään? Äidille? Joo. Mä otan yhteyttä. Kenen? Kuka? Kenen? Isä, työkaveri, ystävä? Ystävä. No niin, joo. Mä otan yhteyttä tänään mun ystävään. Joo, mun ystävän otan yhteyttä, mä kirjoitan mun ystävään, joo, keneen ystävään, okei? Okay? Okei. Okay.
No niin, nyt okei. Okay. Jep. Pui, kiitos. Ei haittaa, mikä ei haittaa. Pui, ymmärrätkö tämän? Otan yhteyttä. Pui. Pui, ei kuule. Okei. Okay. Nara, Evgeni. Joo. Tarse tarkoittaa connecting. Kyllä, kyllä. Joo, otan yhteyttä. Eli mä soitan tai kirjoitan WhatsAppissa viestin tai tekstailen, eli kirjoitan viestejä. Okei, tai Skypessä soitan. Kiitos. Hyvä. A jos minä menen? Ei, kun otan yhteyttä, menen. Ei, kun sä menet toimistoon, tai joo, sä menet sitten. Kun otat yhteyttä, sitten sä soitat tai kirjoitat, tai joo, kyllä. Katsotaan vielä tätä sähköpostiosoite, eli sun S-posti. Onko kaikilla S-posti? Onko kaikilla? Evgeni, Natalia, Nara, Isam ja kaikki. Joo, S-posti. No mikä olisi sun, mikä nimi? Nyt mä en muista hetki pieni, mä katon. Aikut. Joo. Joo. Sun nimen unohdin, anteeksi. No niin, S-posti. Oliko sulla S-posti? Niin, joo. Minun nimi on Aykut Buyuk. Sama kirjoittaminen @gmail.fi. Okei. Okay. Ja nyt kato. Miten se kirjoitetaan? Eli joka kirjain esimerkiksi joo. A puhu. A saman niin kuin minä en tiedä. Niin kuin Anna. Joo. Anna. Joo, niin kuin Anna. Okei. Okay. Joo. Niin kuin yhteyttö. Joo, kato. Mutta jos sä puhut selkeästi, niin. Esimerkiksi Y. Ei tarvi sitten sanoa, että Y niin kuin. Joo, ei koko ajan. Eli okay. A, joo, Y. Joo. K. Niin kuin Xenia. Joo. Joo. U. Ja T. Joo, niin kuin Tiina. Tiina, joo. Joo. Sitten B. Hyvä. U. Joo. Y. U. Joo. Ja viimeksi K. Niin kuin Xenia. Joo. K. No niin. Ja. Mitä sitten? At gmail.com. No niin, tämä on sun S-posti. Joo, sun sähköpostiosoite, kyllä. Joo, tosi hyvä, kiitos. Ja mun sähköpostiosoite, jos haluat kirjoittaa minulle, mulla on kolme osoitetta. No vaikka tämä. Mun nimi. Eli K-S-E-N-I-I-A piste A-F-A-N-E-S-E-V-A at oho, ja sitten Arfman A-R-F-F-M-A-N piste fi tämä minun työsähköpostiosoite. Joo, jos haluat ottaa yhteyttä minun. Joo, voit ottaa nyt kyllä. Nyt oli valmis, saat paljon spamia. Hei, ei Afaneseva, Afanaseva. Mä kirjoitin väärin, sori. Eli A-F-A-N-E. No ei, nyt. Joo, tämä on oikein, jep. Arfman.fi. No niin, nyt on oikein. Anteeksi. Ja tämä on väärin. Ootapa mä teen näin. Joo, tämä on väärin. Ja tämä on oikein.
Hyvä. Kirjoita vaan. Ota yhteyttä, jos haluat. Voit kysyä, jos tarvitset apua vaikka. Kiitos. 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 Kiitoksia. Kiitos. Ja nähdään ensi viikolla. Kiitos. Joo, no niin, kiitos. Kiitos, moi moi. Hyvä. Kiitos, moikka. Moi. Kiitos.